Aivan loistavaa päivää YouTube ja tänään me pelataan ensimmäistä kertaa Minecraftia ja ajatelkaa mitä taas pessu. Jos kyltissä, niin kuin kyltissä näkyy, rajoittelen tavoja. Varmaan siinä joka ei ole järkeä, mutta onkohan tää spessu? Tää spesiaali on sellainen, että mä kun saan, jos mä en saa niinku tyyliin mahdollisuudessa räjäytettyä kaikkia näistä talo-osia, ei yhtäkään tippaa saa jäädä. Jos mä en onnistu, niin silloin tapahtuu sillä, että mä joudun silmät kiinni pelaamaan, ei silmät kiinni pelaamaan, vaan joudun vahtamaan eläimille eli mun pitäisi eksyttää mun rakentamista maista selviytymisellä ja se on rangaistus. Se tapahtuu videon lopussa. Katsotaan montako ansaa. Saan tuotua, mutta mä en halua niin hyviä, mutta tosiaan nyt katsotaan täältä otetaan sytkäri esille ja pamautellaan vähän yksikin aamulla. Ja tosiaan tässä spesiaalissa pitäisi saada 200. Okei, nyt pitäisi varmasti räjähtää. Jos mä en saa nyt epäonnistua, koska on aina mahdollisuus. Yes! Mä räjäytin tuhkaksi. Seuraava talo. Tosiaan mä räjäytän nämä 3 taloa eli tämän. Ja sitten tää spessu on ohi. Ja se rangaistus tulee huomenna tai ylihuomenna, koska mun pitää tehdä yksi juttu. Joo. Niin. No niin. Sitten. Jes. Tää video oli tässä. Kiitos, että katsoitte videoa. Mulla ei mitään muuta sanottavaa kuin moro!